1-0. Ja 2-0. Kolme nolla. Neljä nolla. Viisi nolla. Syötövaihto 1-5. Vaihto 6-2. Korjaan 6-1. Seitsemän yksi. Vaihto 2-7. Kolme seitsemän. Vaihto 8-3. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme, eräpallo. Vaihto 40, eräpallo. Viisi kymmenen, eräpallo. Erä Montolle 11. 5:90 sekuntia.
15 sekuntia. Pelataan toinen erä. Monta johtaa 1-0. 0-0. Yksi nolla. Vaihto tasan 1. Kaksi yksi. Kaksi yksi. Vaihto tasan 2. Kolme kaksi. Neljä kaksi. Viisi kaksi. Kuusi kaksi. Jeslet. 6-2. Vaihto 3-6. Neljä kuusi. Viisi kuusi. Vaihto 7-5. Kahdeksan viisi. Vaihto 6-8. Vaihto 9-6.
10-6. Eräpallo. 10-6. 10-6. Eräpallo. Erä Montolle 11-6. Monto johtaa erin 2-0, 90 sekuntia. Viisitoista sekuntia. Pelataan kolmas erä. Monto johtaa 2-0. Nolla nolla. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Syötövaihto 1-2. Tasan 2. Kolme 2. Syötönvaihto tasan 3. Vaihto 4-3. Vaihto, tasan 4. Viisi 4. Thank you.
Syötön vaihto tasan 5. Vaihto 6-5. Seitsemän, viisi. Korjaan, tasan 6. Seitsemän, 6. Syötön vaihto, tasan 7. Vaihto, 8-7. Yhdeksän, 7. Vaihto, 8-9. Tasan 9. Kymmenen, 9. Eräpallo. Erä Niinimäelle 11-9. Monta johtaa erin 2-1, 90 sekuntia. Viisitoista sekuntia. Pelataan neljäs erä. Monto johtaa erin 2-1. Niinimäki syöttää. 0-0.
Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Yli 5-0. Sieltä vaihto 1-5. Vaihto 6-1. Seitsemän yksi. Kahdeksan yksi. Yhdeksän yksi. Vaihto 2-9. Kolme yhdeksän. Neljä yhdeksän. Viisi yhdeksän. Vaihto 10-5. Erä- ja ottelupallo. Erä Montolle 11-5 ja ottelu 3-1. Yksitoista viisi, yksitoista kuusi, 9-11.